Hyvä. Mukavaa olla täällä taas tästä asiasta puhumassa. Olen ollut tästä asiasta puhumassa jo tässä viimeisen puolen vuoden aikana useammankin kerran tällä samalla foorumilla, ja tänne on tosi mukava aina tulla. Tämä aihe on hiukka eri kuin mitä aikaisemmin, ja olin aluksi vähän kauhuissa, niin kuin tähän pyydettiin, mutta eli tämä koski nimenomaan tätä somepuolta, ja mulla lukee tässä partitiivissä tämä otsikko, koska tähän liittyy aivan valtavasti oikeudellisia ongelmia näihin erilaisiin sosiaalisen median aineistoihin. Ja mä en todellakaan ole asiantuntija rikosoikeudessa enkä tämmöisessä, että mä nyt se, miten mä itse tätä keskityn tarkastelemaan, on lähinnä kolmesta eri näkökulmasta, eli sopimusoikeudellisesta, tekijänoikeudellisesta ja tietosuojan näkökulmasta. Ja tämä tietosuojan näkökulma tulee olemaan vähän torttapotortta Annan kanssa, mutta mä lähinnä kertauksen vuoksi ja sit suhteessa niin kun tietenkin tähän muihin asioihin keskustelen niistä, ja sit esitän lopuksi jotain ideoita tästä tietosuoja-asetuksen kansallisista mahdollisista suojatoimista, mitä vois miettiä. Ja koska tässä on isoja kysymyksiä ja mennään asiasta toiseen, niin niitä kysymyksiä voisi oikeastaan ottaa aina tämän yhden kokonaisuuden jälkeen. Ja se, miten mä nyt tässä alussakin heti sanon, että en käsittele tässä niin kuin tätä palvelun tarjoajan, niin kuin tavallaan sen esimerkiksi Facebookin tai muun vastaavan vastuuta, tai sitten tätä rikosoikeudellista puolta. Niissä on vielä tämmöinen laaja oikeudellinen kehikko, vaan keskityn nyt näihin kolmeen eri asiaan. Ja näillä someaineistoilla mä lupauduin Arjalle, että mä yhtä näistä suurta monikansallisista katson. Mä oon nyt vähän katson jo näistä kotimaisista näitä terms of service ja näitä käyttöehtoja on Facebookin, Twitterin, Instagramin käyttöehtoja olen käynyt läpi niin kuin ihan tätä tilaisuutta varten, ja sitten esimerkiksi Suomi 24, koska tilannehan on niin kuin tavallaan sen tyyppinen, että kun me puhutaan tutkimuskäytöstä, niin se on tavallaan se kolmas taho periaatteessa. Että se, että on niin kuin tavallaan se käyttäjä siinä mielessä välttämättä, riippuu vähän näistä käyttöehdoista kuin mitä niissä käyttöehdoissa sanotaan, vaan se tavallaan on vähän erityyppistä käyttöä. Facebookin näkökulmasta ei välttämättä, mutta mä palaan siihen. Mutta lähtökohtaisesti se, että kun aletaan käyttää tämmöistä, että nämä, vaikka ne olisi kuinka vapaasti saatavilla olevia aineistoja, niin jokainen tällainen palveluntarjoaja, heillä on nämä omat käyttöehtonsa, ja käyttäjät tavallaan sitoutuu sitten, kun he käyttävät sitä, niin he ovat tämän käyttöehtojen alaisuudessa. No, me kaikki tiedetään, minkälaisia nämä käyttöehdot on. Ne on varsinkin nämä monikansalliset. Google on mun mielestä kaikista pahin, sitä menee edes vitsin aika katsoa, kun mä hermostun totaalisesti sen kanssa. Ja ne on eurooppalaisen juristin näkökulmasta äärimmäisen ongelmallisia. Siis tosi ongelmallisia. Ne on ongelmallisia sopimusoikeudellisesta näkökulmasta, ne on ongelmallisia, ei ehkä niinkään tekijänoikeudellisesta, mutta ne on ongelmallisia tietosuojan näkökulmasta. Tällä hetkellä on 4 eri kansallista keissiä, jotka on lähetetty Luxemburgin tuomioistuimeen pelkkää Facebookia koskien. Tietenkään mä en ole tilanteessa sanomaan, että nämä käyttöehdot eivät sido, koska lähtökohtaisesti ne periaatteessa sitoo, ja sitten se pitää katsoa tapauskohtaisesti, miltä osin ne sitten ja miltä osin ei. Se, mitä voi joka tapauksessa sanoa, että kyseessä on vakiosopimuksia. Ja mä tiedän, että kuluttajaviranomaiset on eri EU-maissa, muun muassa Pohjoismaissa, suhtautuneet hyvin kriittisesti näihin. On käyty keskustelua muun muassa Twitterin kanssa, Pohjoismaiset ja Facebookin kanssa on pohjoismaiset tietosuojaviranomaiset ottaneet yhteyttä. Mutta siis jos me puhutaan tutkimuskäytöstä, niin silloin ne pahimmat käyttäjää kohdistuvat loukkaukset ei tule sitä kautta, että mä en niitä nyt lähde tässä purkamaan. Mutta sanon, että nämä on ongelmallisia eritoten kuluttajansuojan ja tietosuojan kannalta.
Ne ei, siis hämmästyttävää kyllä tekijänoikeuden kannalta se on, tilanne on hiukka eri, koska siellä on vähän liberaalimpi tutkimus suhteessa tekijänoikeuslainsäädäntö Yhdysvalloissa, joka on otettu annettuna sitten näissä yhdysvaltalaisissa palveluissa. Mutta tässä on nyt tuota esimerkiksi Twitterin käyttöehdoista ote. Ja tämä koskee nimenomaan tavallaan sitä tekijänoikeuspuolta. Et silloin kun sä otat Twitterin käyttöön, kirjoittaudut sinne, niin sä annat Twitterille kaikki nämä oikeudet. Mutta huomattavaa on, että nämä oikeudet ei ole yksinomaisia oikeuksia, vaan ne on non-exclusive. Eli Twitterillä on oikeus kaikessa toiminnassaan käyttää kaikkia niitä sun omia postauksia. Eli maailmanlaajuisesti ilman mitään korvauksia, ja huom, Twitterillä on myös oikeus niin kuin sublisenssioida, alilisenssioida, eli myydä näitä sinun postauksia eteenpäin yhteistyökumppaneilleen, kopioida niitä, modifioida eri tavalla, julkaista, siis tehdä niille ihan mitä vaan. Mutta koska tämä on non-exclusive tämä oikeus, niin sä itse saat tehdä tämän myös. Et tavallaan et se on Twitterillä nämä oikeudet, mutta jää myös sinulle itsellesi. Ja tässä Twitter vielä vahvistaa tämän, että niillä on oikeus myydä niinku televisio-oikeuksia, niillä on oikeus niinku tehdä ihan mitä tahansa mahdollista. Ja tämä on tyypillinen tämmöinen yhdysvaltalainen sopimusehto, jossa on kaikki mahdollinen lueteltu, mitä nyt yleensä voi tehdä. Mä en viitsi nyt alkaa lukea näitä, te näette näin ja te saatte tietenkin tämän esityksen. Mutta ja tietosuojan näkökulmastahan tämä on äärimmäisen ongelmallista. Mutta niin kuin tekijänoikeuspuolella tämä on ihan sallittua, että näin voi tehdä, että siinä tämä kyllä pätee. Mutta mielenkiintoista, ja tämä on niin kuin taas käyttäjän puolelta, on se, että käyttäjälle jää kaikki vastuut. Ne ei ole Twitterillä, vaan käyttäjä vakuuttaa omistamansa oikeudet omaan materiaalinsa ja ottaa kaiken oikeudellisen vastuun sen sisällöstä. Eli että jos sieltä joku Twitterin sopimuskumppani joutuu ongelmiin sun julkaisujen vuoksi, niin sit lähtökohtaisesti sinä olet kuitenkin siellä vastuussa. Et siinä mielessä tämä ei ole ihan tasapainossa tämä asia. Ja tämä on hyvä pitää mielessä. Ja tämä vastuupykäläkin on tässä niin kuin tätä luokkaa. Ja you are responsible for your use niin kuin niistä käytöstä, niin kuin siitä käytöstä, miten sä sitä käytät, ja siitä kaikesta sisällöstä, mitä sä sinne paat. Ja jos sä linkkaat sinne semmoista materiaalia esimerkiksi, joka loukkaa kolmannen oikeuksia, niin sinä olet silloin siitä vastuussa. Ja sä oot myös vastuussa suhteessa kaikkiin kolmansiin. Ja Twitter tässä vielä vapauttaa itse itsensä kaikesta vastuusta, mikä koskee tätä sinun aineistoja. Eli niin kuin nämä, ja Facebookilla, kaikilla näillä on ihan samanlaiset. Kaikilla on ihan samanlaiset. Suomalaisilla ei ole ihan yhtä hyvät, mutta että kaikilla näillä monikansallisena ne ottaa kaikki oikeudet. Oikeudet ei ole, mun mielestä oikeudet ei ole koskaan eksklusiivisia, ne on non-eksklusiivisia, mutta se käyttäjä ottaa kaiken vastuun. Käyttäjälle säilytetään kaikki vastuu sitten siitä omasta käytöksestä ja siitä, mitä sinne laittaa, ja tekijän mahdollisista oikeuksien rikkomisesta. Ja se, mikä tutkimuskäytön osalta nyt on oleellista, on se, että mitä niissä käyttöehdoissa sanotaan, että saatko sä käyttää sitä tutkimukseen. Ja tätä mä nyt niin kuin yritin sieltä katsoa, ja tämä oli niin kuin mielenkiintoista nyt, koska tämä eroaa ihan selkeästi eri. Twitterin sisältöjä voi käyttää tämmöisillä eri sen application interfacein kautta erilaisilla tämmöisillä automatisoiduilla tavoilla.
ja siellä erikseen sanotaan, että tämmöinen web crawling-tekniikka on luvallista, mutta tämmöinen scraping, joka ottaa sieltä laajempia sisältöjä, niin se on nimenomaisesti kielletty, sitä ei saa tehdä. Facebook rajoittaa tämän yksittäisen käyttäjän käytön ei-kaupalliseen käyttöön, että sä saat käyttää vain ei-kaupallisesti sitä materiaalia. Ja tavallaan siitä silloin se kääntöpuoli on mun mielestä se, että silloin sä pystyt sitä käyttämään tutkimustarkoitus. Jos sä teet ei-kaupallista tutkimusta julkiselle tutkimuslaitokselle, niin se on sallittua Facebookin aineistosta. Suomi 24 senssiä, siellä on käyttö sallittu ainoastaan omaa yksityiseen käyttöön. Silloin sä rikot niitä käyttöehtoja, jos sä käytät sitä tutkimukseen. Koska Suomen tekijänoikeuslaki on näiltä osin kyllä erittäin huono. Esimerkiksi Englannin laissa lukee suoraan, että private use tai private research, mutta meillä ei. Siis research, silloin kun sä teet sitä tutkijana, niin silloin se on ammattimaista käyttöä ja se ei ole yksityistä käyttöä. Eli tässä suhteessa nämä suomalaiset käyttöehdot niin kuin oli kaikista huonoimmat. Mä palaan tähän tutkimuskäyttöasiaan vielä. Instagramissa, jonne siis tyypillisesti tulee kuvia, jotka nyt oikeastaan on lähestulkoon aina tekijänoikeudellisesti suojattuja, niin siellä lukee, että we prohibit crawling, scraping, caching or otherwise accessing any content on the service. Eli se on paljon tiukempi. Et millään tämmöisillä automatisoidulla tavoilla ei anneta pääsyä. Including but not limited to user profiles and photos. Ainoastaan tämmöinen standardisoitu hakukone, semmoisella saa pääsy. Eli Instagramin aineisto, joka on itse asiassa ihan ymmärrettävääkin, niin niitä ei pysty samalla lailla käyttää tutkimuskäyttöön. Ainakaan niin kuin automatisoidulla tavoilla. Mutta sit se eri asia on sitten tämä tekijänoikeudellinen lainsäädäntö. Ja tässä niinku tulee ero. Eli taustaksi tämä, että ensinnäkin tekijänoikeudellinen suoja, jotta ylipäätänsä on kysymys tekijänoikeudellisesta suojasta, niin meidän pitää katsoa, että onko joku tietty aineisto tekijänoikeuden piirissä. Ja silloin tämä niin sanottu tekijänoikeuden teoskynnys tai teostaso täytyy täyttyä. Mutta se on kuitenkin, ja se tarkoittaa sitä, että se teos täytyisi olla ilmaista tämän tekijän, sen täytyisi olla tekijän omaperäinen ilmaisumuoto. Author's own intellectual creation, sanotaan EU:n direktiiveissä. Ja siis teoskynnys on hyvin matala, mutta kyllä siinä jossakin raja menee. Ja tärkeää on muistaa se, että tekijänoikeus ei suojaa ideoita, vaan ainoastaan sitä idean ilmenemismuotoa. Ja silloin heti, kun meillä on niin kuin teoskynnyksen ylittävä asia, valokuvat tyypillisesti semmoiset, mitä sinne Instagramiin pistetään, niin mä sanoisin, että ne hyvin herkästi. Ja meillä on vielä Suomen laissa erilaista suojaa valokuville, että aina siellä joku suoja löytyy. Ja vähänkään semmoista omaperäisemmät kirjoitukset, niin ne on ilman muuta tekijänoikeudellisesti suojattuja. Ja silloin vaaditaan oikeudenhaltijan lupaa teosten kappaleiden valmistamiseen ja niiden yleisön saataville saattamiseen millä tavalla tahansa, ellei tekijänoikeuslaissa ole tätä oikeuttavaa poikkeussäännöstä. Ja silloin, kun Suomessa käytetään näitä palveluita, niin silloin me sovellettavaksi tulee Suomen laki. Ja kuinkas ollakaan, niin Suomen laissa ei ole tätä oikeuttavaa niin sanottua tutkimuspoikkeussäännöstä. Ja se on tässä kontekstissa, nimenomaan tässä somekontekstissa, se on hankala asia, se on erittäin hankala asia. Se, mitä meillä ainoastaan on meidän laissa, meillä on sopimuslisenssisäännös, jonka mukaan julkistetusta teoksesta saa sopimuslisenssin nojalla valmistaa kappaleita opetustoiminnassa tai tieteellisessä tutkimuksessa käytettäväksi ja käyttää niitä tässä tarkoituksessa yleisölle välittämiseen, paitsi radio- ja television välitykselle. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tekijöitä edustava järjestö, kopioisto tässä tapauksessa, on solminut käyttäjätahojen kanssa, yliopistojen kanssa, en tiedä mitä kautta se sopimus on mennyt,
tiettyä digitaalista tutkimustoimintaa koskevan sopimuksen, ja tämä laki ulottaa tämän sopimuksen vaikutukset koskemaan myös niitä tekijöitä, joita kopiosto ei edusta. Ja mä nyt sitten otin yhteyttä kopiostoon siitä, mikä on heidän näkemyksensä näistä somekäytöistä, ja he sanoivat, että he ei millään lailla ole mukana siinä, että heidän sopimuksensa eivät kata mitään näitä somemateriaaleja. Mikä tarkoittaa sitä, että silloin lähtökohtaisesti pitää olla myös tutkimuskäyttöön oikeudenhaltijoiden lupa. Tämä lupa voi sisältyä sinne aineistoon ja usein sisältyykin, mutta se taas somemaailmassa ei välttämättä ole näiden Creative Commons lisenssisäännösten tai muun vastaavan tämmöisen avoimen lisenssin muodossa. Usein yhdysvaltalaisessa aineistossa voi lukea, että for educational uses only tai jotain tämän tyyppistä, jos ei siellä ole Creative Commons. Nykyään meillä on aika usein niin kuin Creative Commons, että se on vallannut alaa. Mutta se, mikä tekee sen eron nyt suhteessa siihen, että me käytetään Euroopassa näitä yhdysvaltalaisia palveluksia, on se, että siellä on tämmöinen fair use-säännös, joka on tämmöinen, miten mä sanoisin, defense-puolustus, oikeuttamisperuste sille, että tietyissä tapauksissa on mahdollista ilman oikeudenhaltijoiden lupaa käyttää tekijänoikeuden suojaamaa aineistoa. Ja yksi niin kuin tämän säännöksen ydinalueita on tieteellinen tutkimus. Ja se tarkoittaa sitä, että näillä yhdysvaltalaisilla palveluntarjoajilla ei niillä ole välttämättä käynyt edes mielessä, että näitä ei saisi käyttää tieteelliseen tutkimukseen, koska se otetaan annettuna, että niitä voi käyttää Yhdysvalloissa tieteelliseen tutkimukseen tekijänoikeudellisesta näkökulmasta. Mutta meillä Suomessa tilanne nyt ei tämä kuitenkaan ole. Tämä on se syy, miksi mekin tarvittaisiin lainsäädännössä tämmöinen säännös. Ja tänään kello 1 Suomen aikaan EU:n komissio julkistaa ehdotuksen tekijänoikeuslain säädännön uudistamiseksi EU:ssa. Ja se mahdollisesti sisältää jotain tämmöistä tutkimuspoikkeukseen viittaavaa, mutta se sisältää montaa muuta asiaa, joka esimerkiksi voi taas heikentää näiden Creative Commons, tai sanotaan, että se edellyttää sitten uudelleen miettimistä näiden Creative Commons-lisenssien käytössä. Ja se on asia, mitä on syytä seurata, ja se on asia, mikä täytyy ottaa myös kansallisella tasolla huomioon ja miten siihen olisi mahdollista niin kuin tutkimuspuolen vaikuttaa. Koska mun mielestä nämä someaineistojen käyttö on hyvä esimerkki siitä käytöstä, joka ei todellakaan, se että meillä olisi laissa tämmöinen tutkimussäännös, ei ole keneltäkään pois, mutta se lisäisi sitä oikeusvarmuutta ja sitten Suomessa voitaisiin käyttää näitä aineistoja. Mä kohta tuun sitten tähän tietosuojapuoleen, että sieltä tulee nyt tiettyjä rajoituksia, millä tavalla sitä voi käyttää, mutta tämä tekijänoikeus on nyt se ongelma ja siksi monet ei uskalla sitten käyttää ja se on sen takia me tarvittaisiin tältä niin kuin lainsäädännön puolelta tämmöinen oikeusturvasäännös. Et silloin kun aineisto on muuten laillisesti käytössä, niin sitä voitaisiin käyttää tutkimukseen. Tämmöinen data mining, datan louhinta, data-analyysimetodia käyttävä tutkimus on tekijänoikeuslainsäädännössä tietty tämmöinen rajatapaus. Hyvällä argumentoinnilla se voisi olla mahdollista nykyiselläänkin, mutta koska se on niin rajatapaus, niin se ennen kaikkea edellyttäisi tämmöistä oikeuttamisperustetta laissa. Ja se voi olla nyt, että sieltä komissiolta ainakin joku vuodettu versio oli, niin se sisälti tätä data-analyysiä koskevan poikkeussäännöksen. Esimerkiksi Englannin laissa tämmöinen jo on. Ja Yhdysvalloissa se menee ilman muuta sinne Fair Usein piiriin.
tämä on nyt semmoinen puute, joka mä sanoisin, että se vaikeuttaa suomalaisen tutkimuksen kilpailua maailmalla. Tämä on hyvä päättäjille esittää. Ja sitten, jos näistä henkilötiedoista, tässä tulee nyt aika nopeasta kertausta. Mä otin oikeastaan niin kuin lähtökohdaksi tämän nykyisen lain. Ja sitten lähinnä sen, että jos someaineisto, ensin pitäisi katsoa ne, tietenkin ne käyttöehdot, ja jos sen tekijänoikeudellisesta näkökulmasta sitä voidaan käyttää, niin sitten on mietittävä sit se, tämä tietosuojapuoli. Eli pitää katsoa, onko aineistossa sellaisia henkilötietoja, joista henkilöt on suoraan tai välillisesti tunnistettavissa. Ja sitten jos näin on, niin sit pitää alkaa miettiä, että miten saa, pystytään käyttämään. Eli meillä täytyy olla silloin tähän käsittelyn peruste, joka on annettu henkilötietolaissa ja tietosuoja-asetuksessa, sitten kun sitä lähdetään soveltamaan. Eli lähtökohtaisesti rekisteröityjen suostumus tai joku muu lakisääteinen oikeus käsitellä tietoja. Ja tutkimushan periaatteessa on tätä. Ja sitten se, mikä on hyvä muistaa, ja joka mun mielestä täällä somepuolella oikeastaan korostuu, tämä arkaluonteisten tietojen käsittely on siellä kielletty, ja siihenkin sitä voidaan siis tutkimukseen, niin kuin me just äsken kuultiin, käyttää. Mutta kyllä siinä tietosuoja-asetuksessakin, että kyllähän ne niin kuin tavallaan ne ehdot näiden arkaluontoisten tietojen käsittelylle täytyy olla tiukemmat kuin muiden henkilötietojen. Ja sit taas toisaalta, niin, ja asetuskin selvästi mun mielestä asettaa kyllä terveystiedot vähän eri asemaan kuin muut arkaluonteiset tiedot. Ja tämä on, mikä meidän laissa nyt on, tämä lista näistä arkaluontoisista tiedoista. Ja kyllä tämä ihan vastaava ja tietyllä tavoin laajempikin vielä tulee sitten sieltä asetuksesta. Ja tutkimuskäyttö on siis mahdollista silloin, kun lain yleiset edellytykset täyttyy, eli tietenkin henkilötietojen käsittelyn täytyy täyttää nämä yleiset, niin kuin, jotka Anna tuossa selitti, edellytykset, ja sitten nämä erityiset edellytykset sieltä tällä hetkellä henkilötietolaista. Ja nämä on nyt semmoisia, jotka mun mielestä on hiukka vanhentuneita, ja joita on Suomessa sovellettu vähän liiankin joustavasti. Eli tässä nyt puhutaan ilman yksilöintiä, ja tämä on nyt, tämä, jolle ei rekisteröityjen suostumusta, ei tietojen suuren määrän, tietojen iän tai muun sellaisen syyn vuoksi ole mahdollista hankkia. Ja tämä on sellainen, jota on sovellettu suostumukseksi. Jos potilas on ollut vastaanotolla samana päivänä, niin kyllä se suostumus voidaan pyytää. Sitä ei voi jättää pyytämättä siksi, kun ajatellaan, että sitä ei saada. Ja otetaan sitten potilasasiakirjat rekisteritutkimuksesta. Näin ei voi tehdä ja näin tehdään jatkuvasti tällä hetkellä. Tämä on, niin kuin, ja tämän takia tästä asiasta on, tämä on hyvä ottaa huomioon. Ja aina pitää olla asianmukainen tutkimussuunnitelma, tutkimuksella vastuullinen johtaja ja siitä vastaava ryhmä. Tämä on siis meidän nykyistä lakia jo. Ja sitten luovutetaan noihin, ja sitten tämä arkistointipykälä. Tämä on kaikki meidän nykylakia. Ja tämä arkistointihan tulee niinku selkeyttymään vielä, ja ne oikeuttamisperusteet tulee mun mielestä asetuksesta niinku selkeämmin vielä esille. Ja se ei ole ongelma. Mutta se, mikä nyt on sitten hyvä miettiä, että just mitkä nämä on nämä tehokkaat suojatoimet. Eli tietosuoja-asetuksessa, tämä nyt on ihan tätä samaa, mutta kerrataan nyt. Eli siis nämä käsittelyn yleiset edellytykset ja sitten tämä 89.1 erityiset edellytykset. Eli tehokkaat suojatoimet täytyy olla, joista voidaan säätää joko kansallisella tai EU-tasolla. Ja näillä varmistetaan, että on toteutettu tekniset ja organisatoriset toimenpiteet, joilla taataan etenkin tämän tietojen minimoinnin peruste. Ja ensisijaisesti tämän asetuksen mukaan henkilötiedot on anonymisoitama, ja ellei se ole mahdollista tutkimuksen tarkoituksen kannalta, niin sitten pseudonymisointi voi olla yksi näistä suojatoimista. Ja sitten se edellyttää teknisesti suojattua käyttöympäristöä, joka voi olla yksi suojatoimista silloin, kun se toimii. Ja sitten käsittelijän lakisääteinen salassapitovelvollisuus on asetuksessa nimenomaisesti annettu, joka on yksi suojatoimi. Ja tämä viimeinen asia, jonka mä nyt tästä nostaisin esille nyt sitten, on tämä eettinen arviointi, johon viitataan niin kuin
asetuksessakin tutkimuksen osalta näitä yhteiset hyväksytyt eettiset standardit. Ja kun meidän henkilötietolaissa, mä oon paljon tehnyt niin, tutkimusta sillä lailla, että vertailevaa, että miten muualla, esimerkiksi niin Pohjoismaissa on näistä asioista säädetty, ennen kaikkea terveystietojen osalta. Ja Suomen laki eroaa siinä, että meiltä puuttuu nämä lakisääteiset suojatoimet, ne mitkä on muissa Pohjoismaissa. Että kun muualla edellytetään joko lakisääteistä eettistä arviointia tai tietosuojavaltuutetun tai muun viranomaisen suostumusta, niin meillä ei näin ole. Ja me varmaan joudutaan nyt miettimään tämä asia uudestaan, että ainakin jotakin täytyy olla näitä suojatoimia. Ja silloin esimerkiksi Ruotsissa on niin tällä hetkellä, että aina kun käsitellään arkaluontoisia tietoja, niin lakisääteinen eettinen arviointi on pakollista. Ja siellä eettinen arviointi on järjestetty laissa ja sieltä on pysyvästi istuvat toimikunnat, joissa on puheenjohtajana aina tuomari tai vastaavan koulutuksen omaava ihminen, ja siellä on ihan virkamiehet, jotka istuu siinä, ja on kansallinen toimikunta, jolta voi hakea muutosta. Ja nyt sitten tämän asetuksen toimeenpanon selvityksen ihmiselle on annettu vielä tehtäväksi katsoa, että olisiko syytä ulottaa kaikkien henkilötietojen käyttöön tämä pakollinen eettinen arviointi, koska toimintaympäristö on niin voimakkaasti muuttunut. Ja se, mikä siellä sen on huomannut, että Suomessa tämä eettinen arviointi on, siis onhan se meilläkin kliinisessä lääketutkimuksessa, siellä se on pakollinen, mutta että muualla ei. Ja se nähdään silläkin puolella enemmän tämmöisenä, miten mä sanoisin, sitä tutkimusetikkaa korostavana, eikä minä juridisena toimenpiteenä. Kun sen sijaan Ruotsissa se on ihan selkeästi, että siinä täytyy olla molemmat puolet. Et täytyy katsoa, että onko se suostumus niin kuin juridisesti pätevä ja onko se, ja nytkin meillä on asetuksessa ihan selvät reunaehdot, jotka on tiukemmat kuin mitä ne tänä päivänä on esimerkiksi Suomessa, ne on ihan selkeästi tiukemmat. Niin tämä eettinen arviointi, että ne molemmat puolet tulee siinä eettisessä arvioinnissa. Ja tämä on yksi sellainen asia, mitä mä esitän, että voisi olla harkita Suomessa, mutta silloin se ei tietenkään se saisi olla vapaaehtoispohjalta tapahtuva, vaan se pitäisi rahoittaa valtion budjetista ja se pitäisi olla niin kuin ihan lainsäädännössä institutionalisoitu ratkaisu silloin. Ja mun ymmärtääkseni Ruotsissa tutkijat ovat ihan tyytyväisiä tähän, se suurin osa tapauksista menee ihan rutiinilla, että ei se niin kuin hidastuta sitä millään tavalla. Et se on semmoinen asia, jonka mä heitän tähän, että sitä voisi ehkä miettiä. Tässä näitä onkin näitä samoja asioita oikeastaan. Et silloin se meilläkin voisi miettiä, että se voisi olla sitten kauttaaltaan koko tutkimuskentässä. Mutta ei todellakaan niin, että sinne pitäisi tutkijan tulla kaiken muun työnsä ohessa istumaan vielä eettisissä toimikunnissa, vaan se pitäisi järjestää jollain muulla tavoin. Ja sitten vielä semmoinen, mikä tässä kvalitatiivisessa tutkimuksessa erityisesti niin kuin korostuu tältä tietosuojapuolella, on tämä julkaisupuoli. Siis ne tutkimusaineistotulosten julkaisu ei saa johtaa henkilöiden tunnistamiseen. Ja tässähän tässä asetuksessa valmisteluvaiheessa oli jossakin vaiheessa joku pykäläkin, jossa oli jotain tästä. Ja tämähän on kaikille oikeastaan aika itsestään selvää, mutta se muun muassa tämmöiset siteeraukset ja vastaukset on pyrittävä silloin esittämään niin, että siellä ei pystytä tunnistamaan niitä henkilöitä, jotka siellä taustalla esiintyy. Ja nämä haastatteluaineistot ja just tämän tyyppiset, niin on silloin voi olla ongelmallisia. Ja silloin niin kuin tulokset aggregaattitasolla, mikäli mahdollista, mutta ainahan se ei ole mahdollista, sen mä ymmärrän. Et kulloinkin sen tutkimushankkeen mukaisesti sit se pitää miettiä, että millä tavalla se tapahtuu. Ja sitten kun tässä ollaan ATT-hankkeen seminaarissa, niin sitten kun nykyään täytyy tutkimusaineistoihin olla
pääsy. Ja silloin, kun meillä on kysymys henkilötietojen suhteen arasta aineistosta, joka ei ole anonymisoitua ja jota ei kohtuudella voida anonymisoida, niin silloin se pääsy pitää järjestää muulla tavoin, ja silloinhan se ei voi olla avoin kokonaan. Vaan se, mitä niin kuin lääketieteen puolella on noudatettu, ja nyt jossakin näissä kielitieteellisissä aineistoissa on kans, että se pääsy niin kuin, se on luvanvarasta, meillä on tämmöinen suljettu paikka, jossa ne aineistot on, ja sinne saa luvalla pääsyn, jos haluaa verifioida tutkimustuloksia tai sitten luvallisesti käyttää niitä aineistoja muussa omassa tutkimuksessaan. Mutta se on järjestettävä sitten sillä tavalla. Mutta tämä on sitten selitettävä hankke. Ja tämä on ihan kansainvälinen käytäntö jo nyt, että näin tehdään. Ja lääketieteellisessä tutkimuksessakin NIH, jolla oli aikaisemmin niin kuin hyvinkin avoimet nämä tietokannat, niin niitä on nyt vähitetty, koska teknologia kehittyy, tunnistamismahdollisuudet paranee, niin niitä on jouduttu sitten rajoittamaan sitä pääsyä. Mutta se periaate, että tutkimustulokset on verifioitavissa, niin sehän säilyy ja se täytyy olla, että ne täytyy olla verifioitavissa. Et sitten se pitää vaan järjestää tämä aineistoihin pääsy eri tavalla, ja se on taas sen tutkimusinstituution vastuulla, että näin tehdään. Kiitoksia. Kysymyksiä? Nyt Tuula taisi olla. Ehkä ensiksi aloitetaan perinteiseen tapaan sinusta ja otetaan sitten takariviä. Tässä päivän aluksi kuultiin, että Kielipankilla on Suomi 24 aineistot tallennettuna. Nyt sun alustuksessa me kuultiin, että Suomi 24 aineistoja voi käyttää vain yksityisesti eikä ammattimaisen tutkimuskäyttöön. Mitäs nyt? Kielipankki on varmasti sopinut tästä. Eli on siis erillinen sopimus Avemedian kanssa. Okei, eli jos mä haluan tutkia Suomi 24, niin mä menen Kielipankkiin ja haen ne matskut sieltä. Enkä me nettiin. Okei. Kiitoksia. Erittäin mielenkiintoinen esitys. Me Kansalliskirjastossa tällä hetkellä tallennetaan somesisältö- ja kulttuuriaineistolain mukaisesti. Tekijäoikeuslaki antaa siihen meille oikeuden, että me saadaan niin tehdä. Ja me ollaan tutkijoiden kanssa yhteistyössä tallennettu somesisältöjä, ja meillä on tällä hetkellä sellainen haaste, että miten me saadaan ne tutkijoiden käyttöön sillä tavalla, kun tutkijat niitä tarvii. Tekijäoikeuslaki antaa meille oikeuden laittaa ne vapaakappaletyöasemille, josta ne on luettavissa ja kuunneltavissa, ja miten niitä nyt voi käyttääkään sillä tavalla, että ei niistä voi tehdä kopioita. Ja ainakin me ollaan koettu, että tällä hetkellä meillä on haasteita siinä, että miten tutkijat näitä pystyy käyttämään. Me ollaan tehty esimerkiksi eduskuntavaaleihin liittyen tallennettiin ehdokkaiden Twitter-profiileja ja vaaleihin liittyviä twiittejä. Ja se, että miten näitä pystytään tutkimuksessa mahdollisimman hyvin hyödyntämään, niin se on kyllä vielä meillä ratkaisematta. Tämä oli enemmänkin tämmöinen kommentti tähän. Mä haluaisin tuosta ETSestä ennakkoarvioinnista lyhyesti kommentoida, että silloin kun me Suomessa valmisteltiin sitä tutkimusetsen neuvottelukunnan laatimaa ehdotusta, joka nyt on käytössäkin kaikissa yliopistoissa ja valtion tutkimuslaitoksissa tavalla tai toisella, joka on tämä ihmistieteiden niin kuin vapaaehtoiseen sitoutumiseen perustuva järjestelmä, niin meillä oli vierailemassa myös Ruotsista silloin asiantuntija kertomassa sitä heidän tilanteesta, ja silloin hän sanoi, että heillä on sitä myöten, kun se laki astui voimaan, niin erittäin suuria vaikeuksia saada niihin toimikuntiin tutkijajäseniä, koska se koetaan niin kuin sellaisena ylimääräisenä rasituksena. Ja nyt niin kuin sä sanoit, että siinä ETSissä arviointijärjestelmässä pitäisi nimenomaan ottaa nyt napakasti huomioon tämä juridisten kysymysten tarkastelu, erityisesti tietosuojan osalta, niin tietysti mahdollisuuksia on muitakin. Norjassa on semmoinen systeemi, että siellä nämä tutkimukset, jossa kerätään suostumuksella henkilötietoja sisältäviä
tutkimusaineistoja, niin kaikki ne suostumukset tarkistetaan siellä paikallisessa tietoarkistossa, jossa tehdään niin kun se tietoarkisto tiukasti yhteistyötä sen heidän tietosuojavaltuutetun kanssa, ja heillä on, olisiko kymmenkunta ihmistä tekemässä yksinomaan sitä työtä, että siellä on niitä resursseja allokoitu siihen. Ja tavallaan niin kun mun mielestä semmoinen on toimivampi ratkaisu kuin se, että niille eettisille toimikunnille sälytetään sitä juridista työtä enemmän, että se alkaa mennä se eettinen arviointi niin kuin semmoiseksi niin vaan niin kuin näihin hallinnollisiin kysymyksiin liittyväksi, että nyt se pystytään pitämään jotenkin niissä eettisissä kysymyksissä. Toki melkein kaikissa niissä toimikunnissa, ainakin mitkä minä tiedän, niin on myös juristin jäsen ja aivan varmasti niitä tarkastellaan niitä informointilomakkeitakin, mutta se, että se tulisi pakolliseksi se eettinen arviointi kaikkeen, missä kerätään henkilötietoja, niin kyllä tarkoittaa sitä, että me aletaan olla niin kuin samanlaisessa eettisessä niin kuin hallinnointikuormassa kuin mitä on jossain Kanadassa tai Yhdysvalloissa tai Uudessa-Seelannissa, jossa niin kuin semmoisen keskikokoisen yliopiston virkamiehistä täytyy aina olla satakunta, jotka yksin omaan on etiikkahallinnon tehtävissä. Ja se ei liene niin kuin mitenkään järkevä tapa miettiä sitä, että miten nämä toteutetaan. Siis Norjassahan on niin, että siellä edellytetään myös, sit kun meillä on arkaluontoiset henkilötiedot, siellä pitää saada jokaisen, siis ensin se on tämä teitä vastaava elin, joka ne tarkistaa, mutta sitten se on tietosuojavaltuutettu, että sieltä pitää tulla suostumus. Ja sitä taas meillä ei taas viranomaiset halua, että se on joko tai, että jotain suojamekanismia me tarvitaan, ja tilanne on nyt vaan semmoinen, että niihin täytyy sitten satsata rahaa, ja se täytyy jollakin tavalla hoitaa. Onko sulla vastaus suoraan tähän kysymykseen vai mä kommentoisin, että mä ymmärrän hyvin, että Yhdysvalloissa ja Kanadassa on tiedostettu, että tämä on strateginen asia, koska nyt on niin, että artikkelia sä et saa julkaistua, ellei sä pysty julkaisemaan sitä underlying data. Ja underlying dataan yksikään kustantaja ei koske kepilläkään, ellei ennen kuin sitä on alettu kerätä, ole tehty tämä eettinen ennakkoarviointi, ethical review. Eli siellä on 100 ihmistä koska siinä yliopistossa, koska siellä yliopistosta ei julkaista yhtään artikkelia ilman, että se ethical review toimii. Mm. Ja tämä on minusta vähän se ATT-hankkeen ongelma ollut se, että tämä on hieno hanke, mutta tämä suoritetaan nollabudjetilla otona. Ja tämä ethical review ei tule toimimaan nollabudjetilla otona. Et joko meillä on erittäin hyvä ethical review-prosessi, jossa on ihmisiä, joille maksetaan palkkaa, tai sitten meiltä ei enää tule tieteellisiä julkaisuja Suomesta. Että nämä on nämä kaksi vaihtoehtoa, että joko tähän pannaan rahaa, tai sitten ei toimi, ja sitten meiltä ei tule julkaisuja. Yksikään kansainvälinen kustantaja ei koske kepilläkään näihin meidän artikkeleihin enää. Ja Aallossa tämä on esimerkiksi iso juttu, koska meillä on 83% julkaisuista on kansainvälisten kustantajien julkaisuja. Näin on. Ja meillä on siis koska tämä tutkimus on globalisoitu, me tehdään sitä kansainvälisessä ympäristössä, meillä siis riski tutkimusvilppiin kasvaa jatkuvasti. Ja tämä on se syy, miksi, ja niitä tapauksiahan vastikään Yhdysvalloissa oli tämmöinen suuri keissi Kaliforniassa, jossa sitten paljastui se. Eli siis tämä tiukkenee entisestään, sitten meillä tulee tämä massadatamaailma, jossa tämä tunnistettavuus ja nämä tutkimus kysymykset tulee olemaan eettisesti hankalia, että siinä tulee tämä, nimenomaan tämä eettinen puoli, joka siis kansainvälisesti, kun mitä tästä puhutaan, niin mä sanoisin, että tämä eettinen arviointi, mä aikaisemmin itsekin olen suhtautunut vähän niin kuin, en näin innokkaasti siihen, mutta mitä enemmän tässä on maailma muuttunut, niin jotain tähän tarvitaan. Me ei pystytä laissa säätelemään niin yksityiskohtaisesti. Jos laissa lähdetään säätelemään niin yksityiskohtaisesti, niin tutkimus tulee vaikeutumaan. Että kyllä se niin kuin helpompaa olisi kuitenkin. Et meillä vaan Suomessa se traditio on, että rahaa ei panna tämän tyyppisiin asioihin, mutta kyllä sitä rahaa on. Voisin sanoa monta kohdetta, mistä voitaisiin siirtää suoraan. Et ei se, kyllähän se järjestyy, mutta kyllä se on silloin, nämä asiat on tuotava noin selkeästi, kun Marja just toi esille, että jos halutaan, että suomalainen tutkimus on maailmalla menestynyt ja sitä kautta suomalainen innovaatiotoiminta ja näin poispäin, niin kyllä me tarvitaan, ja nämä suojamekanismit on oltava. Ja ne on jo tietosuoja-asetus sitä edellyttää. Kaksi. Joo, kiitos. Minusta tässä esityksen loppupuolella tuli ihan selkeä niin kuin
mahdollisuus. Sillä tavalla niin, että mä itse näen, että tutkimusaineistojen hankinta ja sen tutkiminen, sehän on täysin eri asia kuin tutkimustulosten julkaiseminen, jolloin mä näen niin, että tutkimusaineistojen jatkokäytön kannalta niihin aineistoihin, raaka-aineistoihin ei saisi ulkopuolinen tehdä mitään muutoksia. Se tallentava taho tekee ne rajaukset ja käyttölupa ynnä muut ehdot, miten se aineisto on käytettävissä. Mutta sitten kun mennään tähän tutkimustulosten julkaisemiseen, niin silloin mä mietin, että olisiko silloin yksi tämmöinen kevyempi vaihtoehto, että silloin voisi olla arkaluonteisten tietojen ja julkaisemisen tämmöinen toimikunta. Meillähän on tämä eettinen ennakkoarviointi. Itse olin mukana tässä työryhmässä. Työryhmiä, jotka sitten arvioi sen mahdollisen riskin, mikä siihen julkaisemiseen liittyy. Niin se tulee siinä samassa yhteydessä tietenkin. Niin mikä se ongelma on? Et itse asiassa mä näen, että esimerkiksi haastatteluaineistoja, joka on kallis tapa hankkia tietoa, niin se pitäisi luovuttaa arkistoon sellaisenaan, eikä sitä anonymisoida, eikä sille tehdä mitään. Kaikki pseudonymisointi ynnä muu niin tulee sitten siinä vaiheessa, kun tutkimustuloksia julkaistaan. Hannalla oli sitten. Joo, ihan vaan kommenttina tähän, kun puhuttiin näistä valvontaviranomaisten luvista, eli meillähän tietosuojavaltuutetulla ei tällaista erityistä lupatoimivaltaa edes ole, eli me ei voida lupaa tietojen käsittelylle myöntää. Mutta näiden arkaluonteisten tietojen osalta, että kun arkaluonteisia tietoja käsitellään tutkimustarkoituksessa ilman tämän tutkittavan suostumusta, niin sitten täytyy tehdä tällainen rekisteri-ilmoitus tietosuojavaltuutetulle, joka sitten käytännössä tapahtuu sillä tavalla, että lähdetään tämän tutkimusrekisteriseloste tarkistettavaksi, jonka pohjalta sit annetaan tällaista yleistä ohjausta ja neuvontaa. Mutta nyt kun tämän asetuksen, kun asetusta aletaan soveltamaan, niin tämä ilmoitusvelvollisuus sinällään tällaisena, kun se nykyisessä laissa on, niin poistuu. Eli tämän tilalle tulee sitten tällainen ennakkoarviointi, mihin vähän viittasin tuossa omassa esityksessä. Mutta siinä mielessä tämä eettisen arvioinnin kattavuus ja tämä keskustelu on hyvin tärkeää tällaisena suojatoimena myös tässä yhteydessä, mutta se, että miten tämä asia tulee sitten tulevaisuudessa menemään, niin se ei ole sitten niin kuin vielä selvillä myöskään tämän valvontaviranomaisen näkökulmasta.